No niin, heipä hei. Tämä video on kuvattu iPhone 4:lla, koska minä hankin iPhone 4:n 15 €:lla tämän vuoksi, tämän pikkulaitteen vuoksi. Mutta arvatkaa mitä, minä en kunnolla pysty siltikään käyttämään tätä, vaikka nyt minulla olisi siihen yhteen sopiva laite. Ongelmahan ei ole siis se, että iPhone 4 on iPhone 4, tai on. Nimittäin Philips on päättänyt kaikessa viisaudessaan vetää pois sen sovelluksen, jolla tätä hallitaan iPhone 4:lla. Ja tähän laitteeseen ei saa kiinni mitään muuta kuin iPhone 4:n ja taitaa vielä 5:senkin saada. Siinä on tämä pidempi pinninen liitin. Tuo. Piru vieköön. Ja todellakaan sitä sovellusta, jolla tätä hallitaan, niin ei enää saa iPhone 4:n. Jotenka nyt mulla on sitten tämmöinen iPhone 4:n leluna. En tiedä, mitä mä täällä teen. Tää on aikamoinen retro. Tää video on varmaan yksi parhaimmista, mitä minä olen ikinä tehnyt. Pelkästään jo laadullisesti. Tämä on etukameralla kuvattu. Tämä on ihan mielenkiintoista. Takakameralla pitäisi pystyä saada 30 freimiä Full HD:tä. Kokeillaan sitäkin vielä tässä jossain vaiheessa, mutta tämmöinen tämä on. Aika mielenkiintoista, joo. Joo, no ei tämä nyt ollut rahallisesti iso tappio, mutta kyllä se nyt harmittaa. Mä olisin todellakin halunnut ottaa tämän käyttöön. Tämähän olisi ollut kiva herätä. Tästä tuli kaiken maailman luonnollisia ääniä ja se herättää silleen hienosti, että se on ikään kuin auringon nousua ja iltaisin tekee auringon laskua, jos sen vaan pitää sen laitteen tässä dokissa kiinni. Mutta kun sitä sovellusta ei ole, niin ei tämä lamppu tee yhtikäs mitään. Mä sain siitä sentään, tässä on kaiutin sisällä. Ja mä sain kaiuttimesta äänet kyllä ulos. Mutta siinäkin on semmoinen ongelma, että esimerkiksi Siri ei tule tämän kautta, vaan se tulee puhelimen kautta. Ja tässä on ollut ihan jees juttu, että silloin kun mä tuun aina aamuisin keittiöön, mä teen vlogia tuolla mun Osmolla, niin mä olisin kysynyt sitten aina Siriltä, että paljon kelloa ja toista kuulleet sen silleen hienosti täältä. Mutta se nyt jää kanssa toteutumatta. Mä sain tämän joskus jostain nettijutusta, että mä sain tämän testiin aikoinaan. Silloin pitkä kauan aikaa sitten, mutta tällainen tämä nyt sitten on tämä tapaus tällä kertaa 2022. Joo. Miksi Philips sinä olet poistanut sen sovelluksen tuolta App Storesta? Koska tässä vieläkin, tässä on iOS 9.8, jos mä muistan ihan väärin. Siinä toimii App Store vielä, App Store ei ole suljettu. Miksi se sovellus, joka toimii tämän kanssa, niin on otettu pois? Koska tää laite toimii ihan hyvin, tässä on lamppu ihan kondiksessa, tää tulee todella kirkkaaksi vielä. Ja ääni on tossa tosi hyvä. Hyvä basso ja kaikkea, että siinä on hyvä kaiutin. Mutta miksi näin? Miksi minä en saa hallita sitä enää? Joo. Tähän.